Meidän suvun miehet ei pysy kauaa hengissä. Jos ne ei oo imeväisinä, tukehdu sohvan väliin. Ne putoaa lapsena kaivoon tai hyppää nuorena bussin alle. Joku menee narunkin päähän, mutta siitä ei saa puhua. Jos meidän suvun miehet pysyy hengissä, ne ei osaa olla aikuisia. Ne on arvaamattomia. Juoksentelevat päissään kylillä, tuhlailevat onnea, uhkailevat naisia. Jotkut itkevät katkeruudesta, mutta siitä ei saa puhua. Kun meidän suvun miehet ei ole enää hengissä, naiset surevat hetken ja huokaavat helpotuksesta, alkavat kullata muistoja. Jotkut kiittävät taivasta, kun ei ole enää murheita, kun kaikesta saa puhua. Meie sukuvõsa mehed ei jää kauaks ellu. Kui nad juba imikkuna ei lämbu diivani vahele, kukkuvat nad lapsena kaevu või hüppavad noorest peast bussi ette. Mõni läheb, poob ennast üles, aga sellest ei tohi rääkida. Kui meie suguvõsa mehed jäävad ellu, ei oska nad olla täiskasvanud. Nad on ettearvamatud. Jooksevad purjuspäi kylä peal ringi, raiskavad õnne, ähvardavad naisi. Mõned nuttavad kibedusest, aga sellest ei tohi rääkida. Kui meie suguvõsa mehed enam elus ei ole, siis naised leinavad veidi ja ohkavad kergendusest, hakkavad mälestusi ilustama. Mõni tänab taevast, et enam muresid ei ole, kui kõigest tohib rääkida.